auton kanssa tuohon soutuketjuun ja nyt juokset tänne. Ollaan 3 metrin päästä. Täällä ollaan ihan metrin päästä. Otetaan kuvia. Älä mennä. Älä mennä. Nyt annetaan vähän nokkapuolta. Ottaa niskasta auki, kato. Se on luonnon laki. Siinä lähtee harakalta henki. Se rupesi sulastamaan sitä ja Joo. ottamaan Sillä pois jo Ennen kuin on henki pois. se syö se sulkaa. Ei kun kuulee niin kuin tuollaista videoista. Se samanlainen kuin isä. Kohta hän kuolee. Ei se vielä, kato, se ei ole vielä päässyt sulkien sisälle tonne. Varmaan hiiri. Se on aika julman touhua. Oh. Asia. Mä menee. Se on joku hiiri, ei se vain ole. Ihmettiin, että tässä on muita harakoita tullut auttamaan. On tosi pieni toi haukka. Toi on voi olla varpushaukka. Voi olla, joo. Jaskia, älä mene. On se kauheasti häirittänyt tässä nyt porukkaa. Kyllä se haluaisi viedä se muualle vähän. Ja harakka ei vastaa. No se on sen jalkojen alla. Voi olla pitää vähän auttaa harakkaa. Ei. Ei voi auttaa enää haukkaa. Ei, ja se on luonnon laki. Se on heillä on 50-50. Se. Kato, se on jalas, päästä kiinni tuota jalkaa. Tuolla haukaan jalka on päässä kiinni. Kengät siellä niskassa. Irti enää päästä. No nyt pääsee niskaan kiinni. Niin. Meillä on lähellä. Hän haluaa, voi olla hän haluaa syödä se harakka. No totta kai. Siis on ihan muu niinku saalistusvietti on niin päälle, ettei välitä mistä mitä. Kyllä heinällä.